Remo täällä ja tämä on Bounty Kattu Valkyrie-sarjassa osa numero 24. Muvasan valittu on jälleen 19-kertainen ykkösdivarin mestari, joka sitten saapuu tähän otteluun katsomaan, että kuinka pahasti se tulee jyrämään tämän pelin lähtökohtaisesti parhaimman joukkueen, eli Bounty-tiimin, vaikka mä yrittäisin pyristellä vastaan vaikka kuinka kovasti. Kenties. Niin voi käydäkin. Kenties. Ihmeitäkin voi tapahtua. Tos on statsit. Arvioitu 1D winning prosentti 70. Eli niille luvuille kun päästään, niin siinä vaiheessa on jo kyllä ollut aika tukalat oltavat. Tämmöiseltä näyttää tiimi. Hienosti vaihdettu kaikki kortit siellä ja näyttääpä semmoiselta yllättävän nopsakalta. Ja että budjetti ei ole kyllä paljon ollut, mutta ei sen kyllä nähtävästi noilla statsilla kyllä tarviikaan. Katsoo vielä pakiston tähän päälle. Täällä on kyllähän selkeä kaava, millä nääkin on kasattu tänne. Koko tai sitten puolustusominaisuudet ja sitten vähän ehkä nopeutta, jos löytyy. Ja sitten löytyy myös ehkä vähän kokoakin sieltä joltain Myersilta. Kyllä tää on ihan tämmönen solidi tiimi. No niin, verrattuna muuhun nyt tietysti, mutta kun tää on niin tasapainotettu, tää näyttää siltä. Jotenka ei kai siitä se enempää. Tähän oli, että ei näköjään mikkiä sitten tästä syystä. Ja minäpäs menen tänne näin, ja täällä on jo invi valmiina. Mitä? Mä kokeilen nyt uutta taktiikkaa. Se on semmonen, että mä en kuuntele peliääniä, vaan mä kuuntelen musiikkia ottelun aikana, mutta sit sille ei ole väliä, että mitä mä kuitenkin selostan siihen päälle. Mä varmaan selostan sit varmaan luonnollisesti vähän kovemmalla äänellä. Sieltä tulee IFK. Ai että, jos olisi mikki ollut, niin olisin voinut kysellä tuosta finaalimatsista, että miten se meni niin kuin omasta mielestä. Dyseen koko ero taas vaihteeksi Chicago paitoilla. Ihan jees, tätsit taas vaihteeksi. Ensimmäiseen aloitukseen Sitomalla tulee. Kesel heti alueelle. Tää sijoittuu taas hyvin. Katso sitä syöttöpaikkaa sinne, mä näen sen nyt tossa heti alkuun. Sinne nopeasti ylös ja nyt pitää kyllä katsoa. Ai ai. No, siellä oli jätkät väärin sijoittuneena. Kyllä ovella hakee paikkoja tosta keskeltä. Se sai jo kaksi hyvää semmoista syöttöpaikkaa siihen heti siihen ekalle 3 minuutille, mutta mä blokkasin ne. Okei. Noi one-timerit on kyllä pelottavan olosia. Tässä on kyllä tää netti vähän tuntuu nyt. Se on kyllä multa. Ja tonne olisi tulosta syöttöä. Nyt oli kyllä multa huono pelaaminen tossa taas. Aha. Ei se nyt oikein mene. Täällä on kyllä paljon näitä one-timer-paikkoja tässä heti alussa. Oho, tuli kiekko sinne. Se on lättyjä. Ne vähän siltä vaikuttaa. Ei siitä staalilla. Ei oikein niinku mihinkään peräti. Ja 1-0. Katos. Sitten tulee joku heissi. En tiedä kumpi heissi. Sain avausmaalin, kato vaude. No niin, sit heti seuraava vaihto ja pärähtää. Eipä vielä mennytkään. On kyllä tää avauspelaamisen kanssa on taas kyllä pahoja vaikeuksia. Ai siellä oli joku vaihto kesken, sit siellä ei ollutkaan ketään. Aika hieno tasoitus kyllä. Mä kuvittelin vielä, että se vetäisi siitä vielä 3. syötä, mutta ei tarvinnut. Oi, aloitusvoitto. Ei tosta sitten. Nyt on kyllä tilaa ja paljon, mutta eipäs mene tostakaan. Mut katkes ohjaamista. No niin, nyt se tuli takas. Huhhuh. Tässä taas. Eipä. Elikkäs. Tuoreilla energioilla tästä hyökkäisellä aika oli varmaan. Joo, tuplaten siitä. Kaiken kaikkiaan yllättävän hyvin pärjäsin omasta mielestä tässä. Että peitin paikat yllättävän hyvin ja sitten Masoni tietysti aina hoitaa ne loput, että siinähän se on se Masonin taeka. Nyt se meni se lätty läpi sitten. Sinne pomppi taas hienosti. Toi oli kyllä joku pekonijuoni. Ai kato, Mason hyvä, just noin. Noin ne otetaan nyt torjuntoja. Ei kun liru. Oiskohan se kuuluisa PM tässä tilanteessa? Voisinpa jopa sanoa. Se koitti siinä yhdellä ajalla puolustaa, mutta ei se ihan päässyt niin sanotusti selustaan siinä sen oman tekemisensä kanssa. Ja
Mihin tuo osui? Jos tiedäkään. Oi! Mason. Ja sitten tää kiekon hallinta. Ei tosta ihan jonnekin karakoille. Oi, ja sitten tuleeko se maali? Tuli ja oikein tökkäs. Aika hullu. Oi, taas pieni blokki. Eipä ota Mason nyt. Mä otin kyllä hyökkäys vaan aloituksen. Niitä ei kyllä kannattaisi ottaa. Tässä voi tulla taas maali. Kaltseinok, mulla on alustavasti parempi aloittaja, mutta ei se riitä tohon sitomiseen. Ja sieltähän se liruu sitten. Kyllä se vaan näin. Kyllä se vaan kannattaisi vetää peliä sieltä aina vaihteeksi. Silti vaan Masonilla lirui. Oi! Ja taas liruu längistä. Kylläpäs nyt on lirupeli tässä. Kuinka monta maalia on ollut tommosia ja jotenkin osuu maalivahti ja sitten se pomppasee jostain. Ja jatkuu viimeiset sekunnit tästä. Sai yhden vetopaikan siitä vielä. Okei, okay, me johan. Jotenkin, en tiedä kyllä kauheasti, että noin jonkinlaisten lirujen avulla kai. Tuplate hyökkäys on aika tuplate laukaukset, kyllä. Mä oon kyllä taas alkanut tää sumputus hyvin niinku tota. Hyvä puolustustaktiikka, kun tietää, että vastustaja alustavasti on vähän edellä. Huhhuh. Tuo oli kyllä taas semmonen katastrofi. Mä voin aika kelaa sen syötön, mikä siinä oli. Siis se oli kyllä siis niin käsittämätön se syöttöyritys taas. Ei. No. Tässä se taas alkaa. Kyllä vain. Ei maha mitään. Se suunnitelma toimi. Ja koitetaan jatkaa vaan. Bishop, kato. Tässä huomaa taas tämän peli edetessä. Alan taas yhä enemmän käyttää tätä ryntäystaktiikkaa. Pitääköhän silläkin sitten lopulta saavuttaa. Oi, ja taas! Taas liru längeistä! Huhhuh. Näin legittiä ne. Nää on neljä, siis neljää näin legittiä maalia en oo kyllä pelissä saanut. Mason. Oi, staali tossa. No en mä nyt sulle koittanut syöttää. Mitä se parkko? Onko se. Eikä se nyt pausun tolppaa tossa. Oi, ja nyt oli oikein hyväkin paikka, mutta eipäs mennyt mullakaan nyt sitten. Sitten katsotaan niitä Vantaimen ratkaisuita. Lopullisia sellaisia. Oi, Myers. Uiks, Hansal. Ja sieltä johtoo nyt kyllä. Potti Hansal. Mitä täällä tapahtui? Otti kyllä jonkun aikalisän tosta, mutta kyllä oli brutaali tää Hansalin, botti Hansalin toiminta tässä. Siis kattokaa nyt, vitsi mikä, tää on taas näitä yksi mun biisteistä, joita on semmoset 18 kenttäpelaajista tässä joukkuessa, niin tulee vaan sieltä, oi. Ja sitten pistetään Vantaimer cheesea siitä, mutta kyllä tuli brutaalisti päälle tuolta. No niin, mutta nyt tulee taas vastustajan paineen sietokyky, millainen sehän mahtaa olla. Kyllä se sen sitoo sen aloituksen sitten. Eipäs mennytkään. Tuli karvaa. Tuleeko karvaa päälle? Ei, tosta ohi. Ei, siihen osu joku väliin. Oho. Eikö? Vikat 40 sekuntia. Ei mennyt tosta. Menee tää mun vastustajan avauspelaaminen nyt kyllä vähän kummalliseksi tässä. Kyllä riskillä veri ja sieltä se vielä tulee. Oi, ja sieltä pääsee. Ja vielä jäähylle siitä. Kyllä. Tästä näyttää tuleva jopa voitto.
hyvällä pelillä. Muus taktiikka jopa toimi. Aika uskomatonta. 5-4 voitto. Katos. Kyllä oli kova tekijä vastassa, mutta ei vaan kyllä millään mennyt. Laukauks lopulta 2-5-2-1, niistä tuli vähän takaa. Ja hyökkäysalaikakin vähän jopa tasottu tuossa viimeisessä. Syöttöprosentista taas näkyy, että joo, kyllä. Niin, että näytti kyllä käyttävän noita lättyjä, niin kuin se näkyy kyllä syöttöprosentissakin tuossa. Oli kyllä varsinaisia lirutuksia. No kyllä näin legittejä maaleja kyllä aikoihin nähty, niin kuin siltäkin. Ratkaisu maali pelin lopussa. Sitten tässä tulee yksi näistä monista liruista. Huhhuh. Tässä näin. Mitä tässä tapahtui? Siis ei vaan voi käsittää, mitä se Ekblad oikein sössi tossa. Siis kyllä tästä näkee, että mä vaan koitan syöttää johonkin, mutta kun ei. Tää oli kyllä eteenpäin liukuva äijä. Näin kävi, että oho, voitto. Kovasta äijästä. Hoi. Se oli siinä.